62,10 tulee osa-alueista. Se on aivan. Se ero tulee juuri näistä. Se tulee juuri näistä osa-alueista se ero. Hän oli 12 pinnaa Leonovaa parempi osa-alueissa, mutta ei juuruta nyt siihen. Karolina Kostner on viime vuosina saanut taistella suomalaisia vastaan. Viime vuonna hän oli ykkönen, voitti Tallinnassa Euroopan mestaruuden. Silloin Laura Lepistö oli kakkonen. Vuotta aiemmin muistamme Helsingissä Laura Euroopan mestari. Ja jälleen Kostneria vastassa suomalaiskaunotar Kiira Korpi, joka luisteli eilen upean lyhytohjelman, jonka turvin hän johtaa kisaa 3 pisteellä ennen Makarovaa. Kostneriin eroa 10 pistettä. Ja nyt unohdetaan pisteet, keskitytään seuraamaan suoritusta. Ensimmäinen kolmoistulppi kiertyy alastulossa yli. Hän ei pääse tuohon kolmois-kolmois-yhdistelmäänsä. Hieman hermostunut alku nyt Kiiralta. Ja sitten Lutz, hieman varovainen vauhti. Hermostunut alku kaiken kaikkiaan, mutta vielä on aikaa koota paketti kuntoon. Nyt sitä venymiskykyä tarvitaan. Huhhuh. Sitten Kiiran yksi vahvoja kolmoishyppy ja se on ritti. Ei. Ja nyt sattuu. Nyt jo sattuu. Harmin paikka. Tässä on nyt mitalikin valumassa käsistä. Siihen pitää nyt tarrautua ja tehdä ja pelastaa se, mitä pelastettavissa on. Kolmoislippi on vajaa. Tuostahan saa vain kaksoisen arvon. Todella, todella pettymys. Varmaan hänen omassa takarankossaan. Kolmois-Salkov-tulppi on sitten jo oma rytminen, sanoisin, päästään hieman tempoon. Taas varovaisuutta, mutta onneksi tuo kolmois ritti, kaksoistulppi tuohon perään ja sitten askel sarja. Vielä kaksoisaksel ja kaksoistulppi tuohon perään, kuin taistelen. Kiira joutuu todellakin taistelemaan. Sekä valmentaja Susanna Haarala että Kiira Korpi varmasti itse kaikkein parhaiten sen tietävät.
se, minkä me näimme. Suoritus ei tänään ollut sellainen, mihin hän parhaimmillaan pystyy. Eilinen lyhytohjelma oli kerta kaikkiaan häikäisevä, ylivoimainen suorastaan, mutta tänään varsinkin ensimmäinen minuutti oli todella hankala. Siinä tuli liian monta virhettä, näin se vaan täytyy myöntää ja tunnustaa. Tässä nähdään se, kuinka vaikea tuo tilanne on, kun johtaa kilpailua ja kaikki on tarjottimella. Kaikki on valmiina tarjottimella. Ja ei tarvitsisi muuta kuin tehdä normisuoritus, mutta siinä tilanteessapa juuri ei voi tehdä normisuoritusta, koska on helpompi tulla takaa ylöspäin, on helpompi jollain tavalla olla niin kuin nurkan takana ja tulla sieltä esiin, kuin lähteä tekemään jo ennakkosuosikkina. Ensimmäisestä tulpista tulee pisteet, mutta pienin vähennyksin. Lutsi on puhdas, siitä tulee pisteet, ei kaatumista perään. Pidä, huutaa Susanna Haaralla tässä, eli älä kaadu, ota ylimääräistä vähennystä. Noista hän saa kyllä pisteet, vaikka laadullisesti ne eivät olleet hyviä. Mutta sitten tuo ritti on epäpuhdas, siitä hän ei saa pisteitä ja kaatuminen on todella paha. Salkov hyvä, tulppi perään hyvä. Kyllä tähän tulee pisteitä, vaikka me nyt olemme pettyneitä siitä johtuen, että alku lähti niin vaivalloisesti liikkeelle. Hän todellakin pystyy myös tuon esittämisen tason pitämään loppuun saakka korkeana. Hän hallitsee itsensä kyllä minusta hyvin, jos näitä positiivisia asioita halutaan korostaa. Hän todellakin hallitsee itsensä hyvin loppuun saakka. Tässä ei katkea tuo intensiteetti, vaikka tuo alku on tosi vaikea Kiiralle. Harmin paikka. Tuo ilme ehkä kuvastaa sitten tätä ohjelmaa taistellen loppuun asti. Ja nyt kuitenkin jo hieman hymyäkin. Se on mukava nähdä. Hän tarvitsisi kärkipaikkaan 105 pistettä ja se kyllä tuntuu hiukan liikaa vaaditulta tässä kohtaa. 99 pinnaa veisi hänet Makarovan ohi tässä vaiheessa kakkoseksi. Karoliina sai paljon osa-aluepisteitä, vaikka myös ohjelmassa oli epäonnistumista. Ja Kiiralla oli 10 pisteen etumatka Kostneriin. Täytyy muistaa sen. Eli kyllä tässä nyt vielä saadaan jännittää. Ei olla liian pessimistejä. Koitetaan olla realisteja ja ennen kaikkea malttaa mielemme vielä muutama hetki ja katsoa, mitkä ne pisteet ovat. 106 pinnaa veisi varmasti tässä vaiheessa kisan kärkeen. Mutta onko se liikaa vaadittu? Kyllä se on liikaa vaadittu kärkeen. Ei siinä paljoa ole. 2 pistettä lopulta erottaa hänet Karoliina Kostnerista. Ja reilut 2 pinnaa näillä pisteillä. Kiira Korpi menee tässä vaiheessa kilpailun kakkoseksi. Hän kuitenkin pystyy pitämään Xenia Makarovan takanaan. Korpi kakkosena, 3 luistelijaa jäljellä. 4 pistettä paremmat olivat Karoliina Kostnerin osa-aluepisteet ja minusta ne olivat kyllä aika huikeat, nuo 4 pistettä paremmat, kun ohjelmat kuitenkin molemmilla sisälsivät epäonnistumisia osa-alueita. Minä en näkisi niin suurta eroa.